Nyt tulee 5 kiinnostavaa huomiota vaaleista. Aika moni nimekäs kansanedustaja putosi eduskunnasta. Esimerkiksi SDP:n Antti Rinne, Vihreiden Iiris Suomela ja valta kuuluu kansalle puoluetta edustava Anna Turtiainen. Näiden vaalien ääniharva oli perussuomalaisten Riikka Purra Uudeltamaalta yli 42 500 ääntä. Ja sitten taas pienin äänimäärä, jolla pääsi sisään eduskuntaan, oli 2759. Ja se oli Vihreiden Hanna Holopaisen tulos Kaakkois-Suomesta. Näistä urheilija- ja julkisehdokkaista eduskuntaan nousee esimerkiksi entinen futari Timo Furuholm, Vasemmistoliitto, entinen pikaluistelija Mika Poutala, Kristillisdemokraatit, Jungle Juice Barin perustaja ja diiliohjelmasta tuttu Noora Fagerström, kokoomus ja Remontti Reiska eli Jorma Piisinen perussuomalaista. Liike Nytin Jere Karalahden 455 ääntä ei riittänyt kansanedustajapaikkaan eikä myöskään Vasemmistoliiton Riku Niemisen reilut pari tuhatta ääntä.